Tervetuloa Finnair-lentokoneeseen. Matka kestää noin 3 tuntia. Hyvää matkaa. No, mitä se ei olla? Me näitä. Kiitos. Hei. Hei, tule peremmälle. Hei. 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 Missä Peter on? Tekemässä ruokaa. No, minä käyn siinä välissä vessassa. Pitkästä aikaa. Niinpä. Mitäs mitäs ruokaa olit tekemässä? Kalaa ja semmoista hyvää koiranruokaa. Okei. Onpas hyvää. Niin on todella hyvää. Kumpenista. Mentisikö nyt nukkua? Joo, mennään vain. Käy minulle. Kiitos kun katsotte videon. Muistakaa tilata kanavaa. Kiitos.